Moi! Mä oon Tomas. Mä teen nyt tästä videon, kun tänne on tullut uusi Braveler. Mennään tänne kattoon tää Halloween päivitys. Onks tää YouTube? Ei oo. Ei tääkään YouTubeen. Tää uusi päivitys. Tässä tulee joku mappi. Mä en nyt kunnolla näitä kattonut. Joo. No ei mene muuta. Vähän tylsä. Ai täältä näkyy mun kaikki videot. Käykää kattoon ne. Nämä videot täältä. Ja koti. Ja täältä löytyy kaikki skinit. Ja kaikki uudet skinit siitä Halloween päivityksestä on eli teitä. Tässä on niinku niitä. Nyt pitäis olla semmonen uusi Braveler nimeltä ääliö. En mä nyt. Hän tylsä. Superporaaja jäki. Mutta nyt, jotta niistä oli uusi Brawler, mitä me voitaisiin pelata vaikka Dedo-Carly-Coloria? Tää on tää sama. Jep, tää hyvä. Mutta me ei olla väritetty vielä. Sugar! Ekana. Ja se menee sen tää puolitukkaa. Menee... Come on! Sen naama. Raskin. Jees. Onpahan mistä tästä nää tukat. Takasin. Sen tupsu. Tässä timpelissä tän tausta voi värittää. Ei voi vitsi. No, ei tavan tuon väliin, kun mä laitan sen päälle tätä sinistä. Tai just tätä sugar. Ja kommentoikaa, jos oliks toi uusi päivitys oikeesti hyvä. Mä en tiedä, millainen Braveler se on, mut... No... Voi vitsi. Kevyin väreihin. Tämä on se tämmönen. Come on, tässä liikkuu taas. Tässä. Se uudesta päätöksestä. En tiedä mitä tulee, mut ainakin nyt aina. Tässä tämä on sulko. Aika on mahdoton tehdä, mutta ei tuo nyt ole mitään paljon. Mitäkö mahdoton? Tämä on niin huonoja sivuja, mutta mä otan Wakey Babyn. Wakey Baby on tosi hyvä. Ja miksi mä puhun, kun mä pelaan tätä lollipeliä, niin se on Brawl Starsin uudessa päivityksessä. Niin mä puhun siitä
kun siinä on tulossa semmoinen joku Halloween-päätys, kun tuossa tuli semmoinen Halloween-jutska. Mä näin sen edellisellä videolla. Sen pelasin mun lempiä Brawlereita, mutta en kattonut, kun en mä tätä videoa enää oo kattonut. Kun on sitä näin karumaa. Tää on tosi helppo tehdä. Tää on nyt valmis. Eli come on! Mulla on tää tukka. Missipisi lemon squeeze. Mikä ei pelaa kännykällä. Näkö Brawl Starsia. Senkin. Tuohon rahaa peliä. Eikäsi. Noin, se veikee baby. Sitten näin vaan voi olla värjättyä. Että sitä taas. Toi on noin mun arvoitukset. Nyt saatte nähdä, mitä mä värjäsin oikein spaisin. Mitä ne on tekemään väri? Mustaa tähän tukkaan. Se on aivan inhokkilalle. Se on myös korkeampi inhokkilissa, mutta mä tykkään aika paljon spaisista. Tää ei ole enää ihan spaisia. Pois on rummaa. Se kaikista olisi voi tehdä kokonaan musta, mutta eiköhän ei tehdä, koska ei ne saa mennä pilaan. Tää olin täältä. Tuomaan pitkä. Tää on tämmöistä, mitä mä just tarvisin. Korvat. Pelitti. Noin näistä raita, stakensit ja saappaat. No, aika nopeasti sitä spaiskin, onko puhuta valmis. Mennään vielä vielä huipulla. Perfekto. Aamu. Spais vihainen. Mutta nyt sille tämän ahkaan ihan välinen. Ei tää ole se. On tämä. Nyt lopulta spaiski. Viin senkin peliä. Mä en odota. Mä haluun tätä. Mitä sitä mun tekemään? Kaikki saa mennä pilalle. Mun keksimään värikäsuhulia. Ja värikkäillä oli koko maapallossa. Vihreitä. Se on glitterinen, tietty. Korvat. Kattokaa tätä. Mun etutukka. Glitterpinkiksi. Ja glitterpinkki, mutta noin. Wow.
der Hund. Schon dann der Bombe. Ja, nein, ja. Stalking. Da sind Stalking. Ja, Bärte. Ja, dann bin ich ein normales Beispiel. Kaikki, tulkaa katsomaan täytä heti paikalla. Heti kun tää on YouTubessa. Where am I at? Where am I at? Where am I at? Where am I at? Mä käytän ne vaikka tätä. Mamma lupas tuoda teille tänään omenoita. Yks. Ja sitten se lupas tehdä sulle mehua, kun sä hän tykkäät sulle. Mä voin kriittää. Bitch. Oh. Ja sitten sen toisessa stalkista. Tulee kriittää pinkki. Kottokaa. Molempi kaui. Otetaan nyt molempi custom tekemällä oli. Katoa! Sitten sen koko naama. Katsokaa tätä. No ehkä se naama ei oo kriittelinen. Mut mitä? Laita vikon sen naaman. No, niin paljon rakastan tätä. Viulaa. No se naama ei saa olla tätä viulaa, mutta... Tää on niin cool, vaikka se on. Kato noita silmiä. Mä blindin, ja sitten tätä. Onne, mä rusin. Katsotaan. Mä pihan täällä. Ole. See? Look. So cute. Okei. Tätä pinkki on jo sen etutukka. Toinen sivu on siksi. Ja tuota keltaista tukkaan, kun ne on sen korvat. Ja vielä punaista. Nyt! Tää on tosiaan mun lempari. Halli ja remonti. Easy peasy, lemon squeezy, easy peasy, lemon squeezy. Ja katsokaa se käsi. Tänne. Sä olet tuommoitteet, että se on pilalla. Kattokaa, että spicea. Tässä oli tää video, heippa.